Sitten Revolveri-haastattelu. Levy tuli ulos ja asiaa riitti. Jiri Nikkinen, teillä on Revolver-orkesterin kanssa tullut uusi albumi ulos. Miten te olette saaneet karistettua Clifter Soundin teidän niskasta? No kyllähän se siellä vielä kuuluu. Ehkä nämä biisit on vähän rokahtavampia ja jotain bluesia vähän seassa. En mä oo sitä edes kelannut, että se on sama bändi millä alalla. No ilmeisesti väkisinkin se on harteilla, kun sä olit niin vankka tekijä Cliftersissäkin. No siinä on mun lauluääni, mikä niinku on sellainen tekijä, mikä ehkä sit kuuntelijasta, jos tulee radiosta Revolver-biisi, niin vahingossa voi vaikka sekoittaa sen Clifters-biisiin tai jotain tällaista. No onko sillä itse asiassa väliä? En mä tiedä, onko siinä mitään väliä. Meinaatko sä, että sillä mitään konstia ei ole olemassa, että millä rokki kotimaaksi laulettuna, suomeksi laulettuna, millä rokki puree täällä? No. En mä tiedä. En mä osaa vastaa tuohon. Siis pitääkö sun olla Eppu Normaali, että se myy, vai onko siinä joku muu juttu? Ei välttämättä Eppu Normaali. Ehkä sellainen Se on niinku, jollain lailla niinku rehellisesti näyttää siltä ihmiseltä, kuka sitä tekee, tai että se on niinku persoonallista jollain lailla. Mä uskon, että se on sellainen keino, mikä ainakin auttaa erottua massasta. No sun sanotukset ainakin tuntuu erottuvan massasta. Siellä on sellaisia niin ihmisläheisiä ja jokaisen ymmärrettäviä juttuja. Esimerkiksi tää, mikäs tää oli tää? Ootas nyt. Ei tossa ole. Kynen. Kappaleessa nimeltään Häyki lauletaan, että tuu hakee mut tolkuttoman tyylisistä bileistä, Veikka. Mistä nää sun sanotukset oikein tulee? Toi nimeinen biisi just tuli silleen, että oli itse asiassa yksi yöaikaa tehdä teksti. Meillä oli helti vähän studioaikaa ja piti seuraavan päivänä niinku laulaa se biisi, eikä ollut sanoja. Mä väänsin sit niinku yöllä ne sanat, että toi Häyki on meidän rumpali. Se on Kotkasta kotosi ja sitä kutsutaan siellä Häykiksi, se lähti niinku siitä. Miltä susta tuntuu elää muusikkona sellaisessa maassa, missä mäkihyppäjät myy kultaa laulamaan? No, turhauttavaa se kyllä on välillä. Silleen, että toi musiikin laatu ja sit se, ne myyntiluvut ei kauheasti kuule käsikädessä kyllä uskoakseni. No ehkä sä nyt tuu työskentelemään sen asian eteen vielä joitakin vuosia vai kuinka? Kyllä mä dikkaan tehdä niinku biisejä ja soittaa bändissä. Et todennäköisesti jatkan niin kauan kuin vaan voi. Onko sun elämässä jotain muutakin kuin soittaa biisejä ja tehdä niitä? Oo, mulla on niinku family himassa, koira ja tyttöystävä ja tollaista. Tykkää kalastelusta ja matkustamisesta ja... Mitä sun koira ja tyttöystävä dikkaa siitä, että sä oot jatkuvasti jossain blinkuttelemassa jätkien kanssa soittimilla? No itse asiassa mä hirveän usein oo blinkuttelemassa, että tää on niinku aika tällaista periodimaista työskentelyä. Jos meillä on rundi, me tehdään se yhteen putkeen ja sitten taas niinku on jotain muuta kelattavaa. No nyt kun teillä on tää levy tullut julki, niin lähette sitten nyt rundille sitten perään? Joo, me lähdetään tossa kuukauden kuluttua.